Tervetuloa uuden videon pariin. Ja kuten kuvasta näkyy, niin tällä kertaa autetaan rakentelemaan tätä vitoskoppaista Supraa, eli mun käyttöautoa. Ja meillä olisi tarkoitus vaihtaa siihen vähän vaihelaatikkoa kestävämpään, lisätä automaattiSupraan kytkinpoliin ja käsijarru sekä lisätä vähän tehoa uuden ahtimen ja sitten bensapuolten päivitysten muodossa. Mutta kiva, kun tulit seuraa ja otetaan autotallia ja ruvetaan rakentaa. Ensin hutkitaan ja sitten tutkitaan. Ei se kaunis on. Hyvä se. Tää on 7, et no. Watch me. Eikä tähän nyt varmaan kovin kalliita, no ei osata kuitenkaan. Ala innostua. Täytyy katsoa, ettei ala palaa mikä. Niin läpi vaan. Paljon tän auton jälleenmyyntiarvo laski. Ohohoho. Tää löysi aarteita. Eli tosiaan automaattiSupra, tässä on vakiona semmonen vaihelaatikko 8HP51. Ja kun mennään johonkin 600-700 kieppeille, no 600-sakin oikeastaan, niin se vaihelaatikon kesto rupeaa olemaan vähän rajoilla ja se saattaa alkaa luistaa tai muuta. Et siihen on sen vaihelaatikon pystyy päivittämään, jonka jälkeen ei ole mitään ongelmaa, päästään jo yli 1000 hepa. Mutta on olemassa myös toinen Bemarin laatikko, tai montakin Bemarin laatikkoa, mutta vanhemmasta Bemarista semmoinen kuin 8HP70, joka kestää sitten jo 1,000 newtonia vääntöä. Ja nyt kun meillä tulee tähän se HTG:n vaihelaatikkokontrolleri tuon kytkinpolkimen ja muiden takia, niin me saadaan nyt sillä ohjattua sitten suoraan myös sitä toista laatikkoa. Ja se pitäisi olla tähän aika liikin bolt on paikalleen. Tästä vaihelaatikon kannake vaan ja vanha pois ja uusi tilalle, niin se on sillä selvä se vaihelaatikon vaihto. Sen pystyy vaihtamaan ilman sitä kontrolleriakin näihin, ne pystyy ohjelmoimaan kyllä toimivaksi, niitä on tehty. Mutta nyt päästään sen kontrollerin kanssa leikkimään. Ja luultavasti HTG:n pojat tulee itse tänne jopa asentaa sen systeemin meille. Eli jos olette katsoneet vaikka Adam Eltsetä videoita, ne teki siellä tämmöisestä Suprasta driftiversion, semmoisen hauskanpitovälineen, niin siitä on hyviä videoita, kun ne oli siellä asentamassa siihen silloin ekaa kertaa Supraan, niin tämmöisen kontrollerin. Ja nyt niillä on resepti siihen suurin piirtein tiedossa, niin katsotaan, jos saadaan pojat tänne askartelemaan meidän kanssa, niin saadaan homma toimii ja saadaan tästäkin Suprasta vielä hauskempi laite kuin mitä se nyt on. No niin, kuten kuvasta näkyy, niin pönttö on pistetty konttiin. Täällä ollaan Supran kontissa ja mä täällä rupesin selailemaan puhelinta ja kaarvertikaalia, koska täällä on tämmönen hyvä uusi kilpuriaihiokin. M3, joka on kolaroitu Jenkeissä 2018. Sitten näkyy vuoden päästä kuvia, niin on hienossa kunnossa. Eikä nyt niin pahasti kolaroitu. Kyllähän tämmöistä kilpurin vielä tekisi. Eihän tossa nyt ole vähän on peltierutussa ja muuta, niin ei ehkä haittaa, mutta jos omistaisin tuommoisen Suomessa niin käyttöautona, niin olisi kyllä kiva tietää, että jos siinä on jotain tommosia piileviä vikoja tai muuta saattaa olla tuon kolaroinnin takia. Mut 30 tonnia ajettu ja tosiaan 2 kertaa kolaroitu, vilahti tuossa. Ja historiatiedosta kun seurataan, täällä on aika paljon näitä merkintöjä, niin se on tosiaan Jenkeissä kolaroitu jo 2018, sen jälkeen tuotu Saksaan, siitä Liettuaan ja siellä kolaroitu uudestaan. Ja sitten tietysti Suomeen. Mutta katsokaa näitä kaarvertikaalista, koodilla FDT saatte 20% alennusta. Ei maksa oikeasti paljon siihen hyötyyn nähden, että mieli lepää kun tietää, että auto vaikka ei ole kolaroitu tai sitten jos on kolaroitu, niin nyt voi tehdä toimenpiteitä sen mukaan tai laittaa vaikka kilpuri aihioksi tuommoiset ämmäläiset. Niin, ettei muuta kuin jatketaan. Meillä tuli Finjektorilta nyt täällä on 3 eri poljinta, eli koska tuolla ei ole, tai en tiedä paljon siellä on tilaa ja minkälainen polji sinne sopii, niin tässä on 3 eri Bossin poljinta, kaikki on vähän eri mallisia kuten näkyy. Niin katsotaan vähän, että mikä sinne näistä voisi sopia. Täällä on vissiin vielä yksi. Ja namuja tietysti. Artolle namu. Kiitos.
Tää on aika pystymalli. Veikkaan, että tää ei ehkä sovi. Siinä Aatamin autossa niin siinä käytettiin 350 zetan kaasupoljinta, joka on myös sähköinen. Eli kun tähän saadaan se kytkin toimii, niin se ei ole pelkästään on-off, vaan se tosiaan saadaan näillä potentiometreillä, niin se saa ihan säädettävän. Se on niin kuin oikea kytki. Se pystyy luistuttamaan vähän sen, niin kuin välillä luistuttaa, jos tarvii, tai sitten kokonaan vapaalle. Mutta pitäisi virittää tuonne joku valo ja katsoa vähän mallaan näitä. Kytkin tuntuma ei sitten kuitenkaan varmaan ole ihan nesteen tapainen. No ei ole, mutta nämä on aika jäykkiä, että täytyy koittaa minkälainen se on. Siinä käsityksessä mä olin, että se 350 zetan kaasupolin on aika löysä. Siinä ei ole oikein tuntumaa, mutta näissä olisi, jos tää vaan muuten sopisi tänne. Mut joo, täällä on tää lepuuttaja. Mä veikkaan, että voi tulla vähän liian ahdasta tossa tai tän polkimen kanssa. Tää ei ainakaan käy. Mutta leputtajahan voisi ottaa kokonaan pois ja jos haluaa, niin voi vaikka tulostaa jonkun uuden. Se on pakko ottaa pois. Tääkin menee noin ylös tää asennus. Tää voisi olla aika liki, jos tekee tilaa tonne. Kyllä meidän täytyy alkaa nyt purkamishommasta varmaan ensimmäisenä. Herälläkö käteen? No ei, siis mä haluan tämän tehdä nyt kuitenkin silleen, että kun on kuitenkin mun mittapulla aika kallis auto, niin mä en halua tehdä hirveästi mitään peruuttamatonta. Että kaikki olisi niinku siististi ja käsijarruasennukset ja muut sillä lailla, että se on niinku ihan siistin näköinen, ettei se ole mikään törkeä semmonen jarrukaavaton 3 metrin tilta. Mutta täytyy purkkaa. Eihän se nyt voi liimattu siihen. Ei. Itse asiassa se oli vähän niinku olla natsoilla kiinni. Ja sen ottanut nousi tuossa matossa kiinni. Joo. Ei kannata kaikkea sitten julkaista, kun mä rikon täällä veijettä. Ensin hutkitaan ja sitten tutkitaan. Musta tuntuu, että toi leputtaja on pakko muokkaa joka tapauksessa. Sitten tulee liian ahdastusta. Panet kytkintä, niin sä osut ton. Mä veikkaan, että siellä on takana joku pultattava rauta. Eli pitäisi purkaa tästä nyt sitten lisää kamaa pois. Saa vähän rautettua tota. Kuulostaa hyvältä. Liuuttaa. No näköjään. Mut sit taas toi on tuolla. Nostaa. Joku pää nostaa sitä liuuttaa. Mistäs noista tietää, kun ei ole käyttöä? No niin. Kuinka puretaan? Tässä lukee 3 tuntia tai YouTube. Nehän saa vaikka mitä sen jälkeen. Tää menee just ton läpi vielä. No. Mihin täällä tekee kiinnikkeen, kun tossa on toi saakeli. Paksu tommonen äänieriste. Helppo homma. Ei tää nyt ollutkaan ihan helppo. Mut sit periaatteessa siellä nyt tila niinku siellä yläpuolella ja alapuolella metallia. Niin niihin pääsee vaikka hitsaan jotain kiinni. Sitten vaan siihen väliin pitäisi tehdä nyt joku rauta.
mihin saada toi kiinni. Eihän se kun tekee vaan. Nyt siellä sen tänne mahis johonkin hitsata. Mutta tää pitää kyllä saada joka tapauksessa tää. Saakohan tätä tehtyä? Mitähän täällä on sisällä? Oi voi. Otetaan se tosta keskeltä. Se on ihan vaahtomuovia. Ei sitä olisi saanut irti sitä leputtajan muovia siitä. Joo, niin sekin on siellä alla. Se on täällä, niin Joo. nyt tää lähtee kokonaisena. Tää on hyvä. Kokeillaan kun käy. No nyt on tila. Kyllä se sinne saa. Siihen voisi tulostaa jonkun käikäleen päälle. Joo, sit se rauta. Vähän mittaa. Tehdään joku malli ja sitten tehdään se uudestaan. 29 senttiä. Kymmenen senttiä ja 29 senttiä. Jotain vahvaa, mikä kestää. Mun mielestä on kyllä vähän överiä toi kutonen. Tai en tiedä minkälaista sä oot tekemässä siitä. Siis tämmönen suika. Niin semmonen soiro. Niin. Voi sitä sitten kevennellä sitten, kun se on leikattu. Tehdään reikiä siihen. Mut se ei saa joustaa, kun painaa tätä. Onko se siis tarkoitus, että se tulee vaan niinku... Näin, ja sitten tuolta ja tuolta kiinni. Pidä se tossa kiinni sitä kovaa. Vaan suurin piirtein. Oi, ei nyt se osuu tonne alas. niin. Sitä on vielä vähän ylemmäs vaan se. On siinä liikettä. Niin siis se on 29 ja sit se taipuu ja alaspäin. Mä en tiedä kuinka pitkä sen tarvii olla. Ne tekee siihen vaikka 5 senttiä. Jos tekis vähän toista taitosta ja sit kävis kokeilemaan välissä, että onko se sinne päinkin. On meillä isoa vasaraa tässä. Tuleeko tähän banaani? Sitten tulee ne pyöreitä tosta. Kokeillaan vähän eka, onko se sinne päin. Kaventaa. Ja ei välttämättä. Tarkka. Sitten jatkuu. Siistiä tehdä tämmöistä rautahommat. Ne on Markuksen alaa kyllä ollut nykyään meidän tallella. Joo. Osaan tehdä semmosia suuria linjoja kyllä, mutta kun tarvii nypertää hienoa, niin Markuksen homma. Mutta tämähän jää piiloon. Tai sitten Markus tekee sen uudestaan. Sekin voi olla. Sitten vähän kulmaa lisää.
se tussi, jääkö se taas sinne? No, löytyy. Joo. Ei mies olla kovin kaukana. Se asento ei ollut mikään älyttömän paha. No Kato, kyllä se sitä kevenee koko ajan. Sitten vielä pari rasereijat. Niin kuin Pete aina sanoi, että ei se kaunis on, mutta hyvä se on. Sitten taas koittaa. Onks nyt sinne päin? Mä tein itselleni miinan, mä en pääse hitsaan sitä, kun mä käännän sitä noin paljon tuolta. Vittu. No, täällä on vara mennä alaspäin ja joo. Muoto muuttuu koko ajan. Toivottavasti parempaa suuntaan. Sitä ei tiedä. Vähän leikkataan ylhäältä vähän lisää mattoa, niin saa sen kulman oikeaksi. Nyt ei kuitenkaan sattunut vielä tämän pahemmin ketään. Se on aina hyvä, kun vetää mattopuukosta tuon koko terän ulos, niin sitten vaan odottaa, että mihin se osuu. No niin. Mitäs me ollaan nyt ihan eri paikassa kuin äsken? Nyt viimeinen paikka siinä. Ei olisi kaukana. Voisi jopa olla. Nyt sitten meillä on tussi hävinnyt, mutta siinä on semmonen kohta. Mut sit pitäisi tehdä ensin tuon pedaalin paikat siihen rautaan tai merkit. Itse ei enää pysty tekemään sit, kun se on tuolla kiinni. On pakko juuparaa. Mutta kun ei tiedä sitä, että päästä niinku testaamaan. Se on vähän hankala päästä testaamaan. Kaikki on ihan irralla. Jollain täytyy vaan niinku piirtää se. En pääse oikein tuonne reikääkään piirtää. Piirtää sitä muotoa sitä alhaalta. Se tussi vaan jäi taas johonkin. Mä oon kyllä aika hyvä tässä yleensä tässä hukkaamisessa. Ja sitten löytyy taskusta. No kun ei oo. Ei oo auton alla. Mulla täällä on onneksi lisää tussia. On tää ollut helppo tehdä, kun ottais koelaudan pois. Ei tarvitsisi olla tuo väärinpäin. Sillä niinku 5 tunnin homma, kun repis nää kaikki. Ja sit menis puolet vielä rikki, kun ei ennen tehnyt. Rupeisitko tommosen perustamaan? Onhan ne vähän suurpiirteiset merkimät. Siis jos tekis ton yhden tohon noin, pysyis vähän hollilla. Kaksipuoleisella teipillä kiinnissä. Tekee ton yhden tohon. Täytyy jollain vaan merkkaa sitä. Lähdetään siitä. Akku.
fiksuna sen tussin. Joo, kuule. Näyttääkö siltä, että alkaisi olemaan kohdissa? No. Ehkä. Veikkaat siinä se on. Täytyy tehdä reijät siihen ja hitsaa mutterit ja sit kattoo tää palikkapaikka. Ei kai siinä muu auta. Mites toi katsastusmies sanoo tämmöisistä muutoksista? En mä tiedä. Se jää nähtäväksi. No, miksei sais olla? Kuka sen kieltää? Eikä siinä mitään, tavallaan mitään semmoista syytä pitäisi olla. Miksei sais olla? Kytki. Saa enäkkiä sen polkimen pois. Niin. Ollaan jaksa mitään jälkeen. Tuo. Näin olisipa voinut tehdä kierteen, tää on niin paksu. Olis voinut. Yhden saa. Olis voinut. Tää on 7, et no. Sitten se tarkoittaa sitä, että nää riet täytyy olla kohdallaan. Arvaa onko ne. Siinä on kyllä sit se, että jos ne pettää, niin niitä ei tee enää uudestaan. Ei ne petä, että sä niitä niin kovaa sitä polinta pystyt polkemaan tossa. Watch me. Haluatko sä nähdä? Pitäisikö laittaa jotain? Voita väliin. Kuulostaa Kyllä se vähän jotain. Eihän tänne saa tätä. Mä oon tehty kuule 6 pulteen. Miksi et sä sanonut mitään? En mä ollut tekemässä sitä, niin mä voinut tietää. Joo. Eli tehtiinpä nyt kierteet. Niin monta kuin paikalla. Pitäis hitsaa. Sitten ottaa irti ja sitten hitsaa tää rautas. Sitten oli vielä se, että jos haluaa keventää, että tohon pystyisi tekemään reijän, mutta jos saat se jo koitan, niin ei siinä paljon. No ei tää nyt paljon. Jättää yhden kaljan ja hampurilaisen ottamatta. Ehkä olisi halunnut pitemmän liikevaran tähän. Mutta On toi kytkimeksi ehkä vähän lyhkäinen, mutta jos ei sitä ole vaihtoehtoja, niin siis jonkun vakioauton se kaasupoliin on ollut se yksi vaihtoehto. Sen takia mä en halunnut tämmöistä tuohon kilpuriin, koska tää on niin lyhyt. joo. Mutta jos tän tonne letää kiinni, niin sit se on niinku... No mä veikkaan, kun saadaan se vees hepattua kiinni, niin pystyy kokeilemaan minkälainen se on. Sitten tietää. Sitten heppikone. Otetaan toi. Olisiko sen päässyt hitsaan heppaan kiinni, kun tää on tuo. No. Tää on irti, ei mene rikki. Oliko siellä toi raudanpaikka jotenkin merkittynä? Sinne päin. Sinne päin. Niin. Se on sekä pakko jättää yhdellä tästä alhaalta kiinni. Ja heppaa se alhaalta vähän kiinni ja sitten ottaa irti. Sieltä täytyy vähän putsaa.
Mitä sitä pelkkää saat? Kaupasta saa uusia. Jos... Ehkä riittää. Ups, sori. Ei mitään. Sitten jännittävin osuus. Mehän ikotettiin akku onneksi just äsken, niin Joo. ei hajoo sit sieltä. Eikä se nyt kyllä, kun se maadottaa sitä vierestä. Niin läheltä, niin. Niin ei se lähde silloin mikään kiertämään. Eikä tähän nyt varmaan kovin kalliita, no ei osata kuitenkaan. Ei. Corolla-osiahan myydään joka paikassa. Tuosta voi lähi Rohmarilta hakea sitten uuden. Jos joku ei hajoon. Tai jos teet siihen kierteen, niin sen saa siihen, ei tarvi hioa tuolla sitten. No totta. No on laiska. Ihan vaan vähän. Se on Lähtee sitä vääntämään. kylmä hitsi, mikä lähtee helposti irti. Joo. Onkohan se? Assuus on tälleen vähän vinossa. En tiedä, onko se liian ylhäällä. Viekin. En mä tiedä. Se on ylempänä viekin toi jarrupoli. Onko tuossa vara vielä laskea tuossa? Vois olla. Alapäässä. Mutta jos katsoo niinku sen polkimen keskipintaa, niin mun mielestä ne oli äsken tuo jarrupolkimen kanssa niinku samalla tasolla. Kun aikaisemmin oli, mun mielestä enää ei ole. Mä haluaisin pikkasen taivuttaa tuota vielä. Siinä oli vähän varavia. Haluaisin, että se olisi suorasta toi petaali, mutta nyt se on kyllä muuten aika suorassa. Se liikkuu suoraan nyt. Pitäisikö nyt vaan heppaa se siihen kiinni? Niin, kokeilee sitä vähän. Niin. Meillä on kytkinpoli. Tuo matta nyt vähän hämää kyllä. Joustaako se jostain muualta? Miksi se tuntuu näin isolta tää liike? Mitä tuntuu? Isolta tää liike. Ei se ole mitenkään liian lyhyt. Ei se kyllä nyt näytä yhtään. Ei niin. Mitä vittua? Ei, se on hyvä. Käsijarru puuttuu vielä. Se pitäisi laittaa tohon pystyyn. Se on tosi matala malli, mikä tulee tonne alle. Hei, mä hitsaan tän kiinni. Anna mennä vaan. Mä alan innostua tästä kohta. Ensin vähän kyllä arvellutti, mutta... Niin muakin kyllä. Saat kohta koittaa, kuule kepitte. Onko tietoa monta niin kuin maailmassa on tehty? Se yksi. On sitä laatikokontrolleria on kyllä laitettu moneen. Se on, alkaa olla aika suosittu, koska nämä laatikot ja se HP70 ja muukin, niin, ja jopa DCT-laatikot, niin niitä on ruvettu käyttämään driftingissä aika paljon. Nyt kun niihin on noita kontrollereita. Ja niin kuin sekin laatikko kestää sen 1000 newtonia. Joo. Ja siitä on isompia versioita, se voi vahvistaa. Ja sitten joku DCT-laatikko, kun on joku M4 tai muun, niin silleen niin kuin suht järkirahaan saa. Ja sitten kun sen saa toimia niin kuin minkä moottorin perässä vaan, Joo. se saa toimia ihan manuaalina. Niin on siinä niin kuin potentiaalia. Joo. Ei tarvitse tuota 5-lovista ZF:ää vielä enää laittaa. Ja makeita on kyllä. Mä en tiedä mitä täällä yläpuolella on, mutta täytyy katsoa, ettei ala palaa mikä. Joo, täällä saattaa sataa kaikki. Oi voi. Meni läpi vaan. Ai se tuli tonne. Ai niin se on noin ylhäällä.
Onko siellä kaikki hyvin? Oh. Läpää voisi olla siinä. Nyt se on ihan hankala ottaa sieltä irtikään. Niin, no millä se tarvitsee melkein täältä kautta sitten rälläköidä auki. Oi paskaa. Kaikkea tyhmää sitä ihminen keksii. Paljon tämän auton jälleenmyyntiarvo laski? Ei yhtään. No, Riippuu kenelle myy. jos on oikein ostaa, niin se nousi 10 tonnia. Väärälle se laski 10 tonnia. Se olisi siellä. Ei mun mielestä tarvii enempää hitsata. Semmonen sit nyt tuu. Semmoinen tuli tällä kertaa. Tuli uusi Wunderbaumi nimeltä Detroit. Se on petaaliin. Täytyy nyt etsiä ne trikat ja katso tää liitin vielä. Mun pyytää Finjektoria tekee valmiin semmosen pigtaili. Onks tää oikein? No. Joo, eli se talteen ja noin muut lähettää takaisin sitten. Täällä on lisää täällä. Häh? Tuolla on lisää. Ohohoho! Täällä löysit aarteita. Joo. Joo. Tuolla on 2 pulttia ja tässä on 2 pulttia. Sittenkin. Sitten kun vielä menee kierteelle enää, niin olisiko ihan jees. Eiköhän ne me. Hyvä, et jolla on luottamusta. Ei tää enää sovi sinne päinkin. Sitten laitetaan kasaan ja voisi mittaa suurin piirtein mitan kanssa tuolta liittimästä, kuinka pitkälle se tulee, että jos se tulee vaikka tähän vaihekepille, niin osaa tehdä oikein mittaisen piu. Sitten täytyy kysyä, että mihin se tulee kiinni. Mieluummin liian pitkä, mutta tietää suunnilleen. Se tulee tuolta. No 130, niin ollaan vaihekepillä. 1,5 metriä niin siinä on. Täytyy kysyä, mihin se tulee. Mä veikkaan, että se tulee johonkin tuohon vaihekepin lähelle. Sieltä tulee johdot ylös. Uudet johdot sitten. 130. Nyt tuli videolle, niin se on muistissa. Joo, niin se on. Joo, tää matto on ainoa. Tähän se stoppari voidaan tänne jotenkin rakentaa, mutta mä en tiedä millä se laittaa kiinni sitten. Jos haluaa sen lepuuttaa. Lyödään takas kasaan tänne. Jos saadaan. Siellä toi. Tässä on hieno pikalukitus. Joo, siinä. Sitten vielä toi alahässäkkä. Rotuksia nyt tekee jotain koloja, ei kai? Ei. Miten päin Ei. siellä? Tää toinen liitin oli kyllä ihan perseestä. Summerin liitin. Siinä olikin BMW-logo, niin se on varmaan sen takia perseestä. Se jossain, missä ei ole BMW ratissa. On se varmaan tuo Toyota-merkin alla. Kato, kun menee hiosten kytkimen kanssa.
Ihan kuin se olisi suunniteltu sille. Itse asiassa, niin no, miksi ne tekisi erilaisen tämmöisen? Saako tätä niinku ihan Saa manuaali. Nykyään saa. Itse asiassa silloin kun tää on tullut, niin ei ollut vielä. Mutta siinä on ihan selkeästi kytkimen paikka. Näetkö? Joo, se olisi nyt siellä. En mä sitä leputtajakaan tiedä. Kyllä ei täällä ole hyvä, kun mahtuu jalka tänne tennarin kanssa. Mun mielestä etäisyys on just hyvä niin kuin sivuttain. Se on liian lähellä tuota petaalia. Ja korkeuskin on hyvä. Siinä on ihan hyvä liike. Joko mennään kylille vetelee? Kytkinpotkuja. No niin. Aika jännä. Piuha puuttuu vielä välistä muuta. No vähän vielä jotain puuttuu, mutta eka steppi on nyt siellä. Eli poli on asennettu. Sitten odotellaan, että ensi viikolla tulee se vaihelaatikko. No sitäkään ei vaihdeta vielä, koska sitten kun ne HTG-pojat tulee, niin sinne vaihelaatikon sisään täytyy vaihtaa piirikortti sisälle. Niin silloin se ei käytä se vakio-ohjausta, vaan se vaan sit käyttää sitä HTG-boksia. Eli siitä menee sitten piuhat sinne uudelle vaihteiston ekulle. Ja sitä pystyy ohjelmoimaan ihan miten vaan. Ja siis koko vaihelaatikkoa pystyy periaatteessa säätämään. Siihen saa vapaalle tai siis ihan kaikki pystyy säätämään. Kaikki vaihtokohdat ja muut. Et vähän niin kuin moottorin ohjaaja, niin se on niin kuin samanlainen tuolle vaihteistolle. Mutta semmoista tällä kertaa. Ja ensi jaksossa sitten saadaan vihdoin sitä ahdihommaa. Eli ne odottelee postissa, niin päästään vaihtamaan sitä puren ahdinta ja sitten korkeapaine bensapumppua tonne. Niin okei, kelit on vähän semmoista, että ei tavallaan ole vielä tarvetta, mutta onpa sitten valmiina kevääksi. Ja se, että saadaan ne toimimaan, niin tähän tuli MHDn, MHD-tuningilta niin softa, tai siis tällä pääsee muokkaan sitten ohjelmaan, niin saadaan se bensapumppu toimimaan ja sitten vähän soppaa lisää sen ahtimen kanssa. Tähän pystyy tekemään myös sitten omia karttoja ja muuta, niin saadaan sen puolesta toimia ja kaikki pysyy ehjänä. Mut kiva katsoitte ja ensi jakso nähdään. Moi!